Onski-paneelin nappuloita, niin meni siellä. Juu, mä keutup. Mutta ei hätää. Mutta minä seuraan. Ja ottaa hitaat vauhdit. Wow! Really awesome. You made it, Riggs. Eli vähän huonosti. Me kovataan nyt. Stop. Hei, oota. Stop. Stop. Stop nyt hetkeksi. Stoppa nyt hetkeksi. Muista asiaa. Calm. Näin seis nyt! Seis! Ai tähän oli! Ja se! Älä nyt koskee! Mulla on yksi juttu. Ai toivottavasti kamera kommentoitti mua. Niinpä. Lisän tätä. Että sanokaa moi YouTubeen huvitaan. Ne kuvataan. Sanokaa moi YouTubeen! Me kuvataan just sinne! Me ei saa taas mennä. Hei, näytkö nyt keulimista? Okei, mun vuoro keuli. Sun vuoro kuvata. Joo. Hei Onni, mä olin kirjoittanut tänne Finlandin tähän. Se on hävinnyt. Ei haittaa. Sun vuoro nyt kuvata ihan oikeesti. Voi siis! Voi siis! Kello on jo yli 5, haittaa se. Ei. Heti kun sä oot kotona, niin mä oon jo laittanut noin videot YouTubeen. Pistää heti kohta. Tuolla menee Mr. Rasperin pikkusisko ja sen kaveri. Mut se ei mene meidän yhteiselle kanavalle. Hehe. Se menee mun kanavalle. Miksi? Ei. Meneehän. Eihän. Menee. Ei muuten mene. Antti on vähän tässä mukana, mutta ei se haittaa. Niin kun tää on meidän nyt tässä kanavalla, niin ei se mitään haittaa. Se menee mun kanavalle. Ai on ihan sama. Se niin. Mä kriepaan sun kanavasi ihan tiedoks vaan. Se niin. Kun laitat tän meidän, siis sun omalle kanavalle, niin mä kriepaan sun. Mä osaan nimittäin, voitan nyt laita salasaa noin. Minkä tahansa kanavan. Et osaa. Osaan. Osaatko sä? Mä otan Nortonin. Mitä? Mä otan Nortonin YouTubeen avuksi. Just. Norton pystyy torjuu kaikki virukset. Ei se olekaan virus. No okei, pistää sitten sun kanavalle. Okei, mut nyt sun vuoro kuvata. Hei. Hei, sun vuoro kuvata. Tähän mä menee mun kanavalle. Tää on mun tyyli. Heippa YouTube, tää on nyt tässä.